Hei, kiitos kaikille ja hyvää huomenta myös omasta puolestani. Mä ehkä aloitan alkuun sellaisella pienellä mielikuvalla, eli mennään vähän meidän asiakkaan maailmaan, niin kuvitelkaa semmoinen perusarki-ilta, kello on 9 illalla ja lapset on saatu just nukkumaan. Sitten huomataan, että ensi viikolle tarvittaisiin useita eri aterioita, aamupalaa, lounasta, päivällistä, lapsille välipalaa. Silloin tyypillisesti se perheen äiti ottaa sen puhelimen käteen ja menee sellainen 3, ehkä maksimissaan 5 minuuttia ja ne viikon ostokset on tehty kerralla ja sitten seuraavana päivänä tulee kotiovelle. Tätä on itse asiassa jo tosi monen suomalaisen arki tässäkin päivässä, eli se ostaminen on selkeästi muuttumassa ja me nähdään se myös S-ryhmällä. Johanna äsken mainitsikin, niin S-kaupat on tosissaan Suomen suurin verkkokauppa. Ja meidän verkosto on jo iso. Meillä on yli 500 myymälää, jotka palvelee ruoan verkkokaupan parissa. Ja ehkä merkittävin datapiste tässä on se, että ne asiakkaat, jotka on ostanut ruoan verkkokaupasta, niin 40% suomalaista suosii ensisijaisesti S-kaupat ruoan verkkokauppaa. Koen tämän niin kuin todella isona onnistumisena siinä, että asiakkaat haluaa palata kerta toisensa jälkeen meidän palvelun pariin. S-kaupat on tosissaan, meillä on ollut tosi huima kasvuvauhti, eli 28% kasvettiin edellisvuoteen verrattuna, ja jos katsoo tätä alkuvuotta, niin kasvu on sen kun vaan kiihtynyt. Meillä on tosissaan se 529 noutopistettä, ja meidän asiakkaat ensisijaisesti just noutaa ne ostoksensa tai sitten tilaa kotiovelle. Ja sitten hyvä mainita se, että kun meillä on se 4 miljoonaa tilausta ollut jo viime vuoden aikana, niin me ollaan myös valtavasti kasvatettu meidän pikatoimitusverkostoa. Me ollaan itse asiassa Euroopan laajuisesti suurin robotoimittaja myöskin, eli ne pienet robot toimittaa niitä pikatoimituksia suomalaisten kotiovelle joka päivä melkoisen määrä. Meillä on tosissaan 65 000 säännöllistä asiakasta, jotka ostaa ruoan verkkokauppaa viikoittain. Ja jos mietitään sitä tyypillistä ruoan verkkokaupan asiakasta, niin hän on 30-55-vuotias lapsiperheen vanhempi, joka ensisijaisesti arvostaa sitä ajansäästöä. Sitten suunnitelmallisuutta ja ylipäätänsä vaivatonta arkea. Eli tekee niitä suuria säännöllisiä ostoskoria ja näkee verkkokaupan ihan ensisijaisesti ajankäytön optimointina. Eli se ajan säästö on siellä se suurin motiivi ruoan verkkokaupan käyttöön. No, ehkä se helppous on ollut se perinteinen tapa, miksi asiakkaat valitsee ruoan verkkokaupan, mutta meidän palvelu on kehittynyt ihan valtavasti. Ja kun palvelu on kehittynyt, niin meidän kyvykkyydet on parantunut ja nimenomaan koko ajan se, että me tunnetaan jokainen asiakas yksilöllisellä tasolla. Me hyödynnetään valtavasti sitä S-etukortin ostodataa ja koko ajan huomataan se, että me ymmärretään asiakkaista ihan valtavasti. Meidän alusta on ihan äärimmäisen hyvä nimenomaan siinä, että me ymmärretään koko ajan, että millaisia asiakkaita meillä on, mitä he haluaa ostaa, mitä he harkitsivat ostavansa, mutta jätti jostain syystä ostamatta, tai mitä he ensisijaisesti haluaisi ostaa. Me ymmärretään ne kaikki asiakasprofiilit, mitkä käyttää ruoan verkkokauppaa, ja millaiset brändit vetoaa millaiseenkin asiakkaisiin. Minusta se on ihan äärimmäisen kiehtovaa koko ajan ymmärtää tosi tarkasti, että miten asiakkaat ostaa ja mitkä brändit heitä kiehtoo. Ja tässä nyt ehkä se kaupan median pihvi, eli meillä on valtavasti erilaisia kaupan mediaratkaisuja. Ja jos lähdetään täältä vasemmasta liikenteeseen, niin nämä meidän Hero-karusellit, eli aina kun asiakas laskeutuu S-kaupat sovellukseen tai verkkosivulle, niin nämä on niin kuin ensimmäinen asia, mitä hän näkee. Eli tämä on ihan äärimmäisen vaikuttavaa siinä, että jos haluaa lanseerata tuotteen tai tuoda tietoisuuteen jotain tiettyä brändiä. Tämähän on aivan niin kuin erilainen tilanne siinäkin mielessä, että meillä ei ole niitä fyysisen kaupan rajoja, Eli mikä tahansa brändi voi ottaa sen markkinajohtaja-aseman tässä ruoan verkkokaupassa. Sitten niin kuin ostopolun mukaisesti, kun asiakas lähtee hakemaan jotain tiettyä tuoteryhmää ja niin kuin inspiroitua, niin meillä on nämä
kategoriamainontapaikat. Eli silloin sä pystyt haltuunottaan sen kategorian ja olen heti asiakkaan mielessä siinä tietyssä kategoriassa, kun haluat sen ottaa ensisijaisesti haltuun. Myös sitten meillä on hyviä ratkaisuja siihen, että jos brändi haluaa esittää kokonaisen tuoteportfolion, ja näenkin, että tämä on mahtava tapa tuoda sitä koko tuoteportfolion tarinaa esille. Ja nyt ehkä ihan uutuutena sitten, kun meillä on tämä hakutulosmainonta, ja tässä nyt tietenkin on mielenkiintoista se, että aina kun asiakas lähtee verkkokaupassa hakemaan jotain tuotetta, hän on jo ostamassa. Eli mitä paremman näkyvyyden saa siinä vaiheessa sille tuotteelle, niin sitä suuremmalla todennäköisyydellä se päätyy sitten asiakkaan ostoskoriin. Ja ehkä niin kuin se, mikä itseäni eniten kiehtoo verkkokaupassa ja mikä varmasti teitä brändejäkin kiehtoo, on se, että ei se vaan, että se tuote menee kerran sinne ostoskoriin, vaan meillä on nimenomaan niitä keinoja, että kun se kerran päätyy sinne ostoskoriin, niin meillä on se ostohistoria data, niin se todennäköisyys, että se päätyy ostoskoriin useamman kerran on todella suuri. Eli siinä luodaan tosi pitkä asiakassuhde sitten parhaimmillaan. Ehkä jos mä niin kuin vielä kiteyttäisin sen verkkokaupan suurimman mahdollisuuden, että en näe tätä selkeästi vaan sellaisena uutena media-alustana, vaan etenkin niin kuin sellaisena datan lähteenä, niin kuin ymmärrys niistä omista asiakkaista ja kasvun etenkin mahdollisuuksista, niin ne on isot. Kiitos. Huomenta vaan kaikille munkin puolesta. Kiva päästä tänään kertomaan ihan täysin uudesta ratkaisusta, ja tämä on itse asiassa ihan maailman ensi-ilta, eli kuulette nyt ihan ensimmäistä kertaa meidän ihan uunituoreista S-kauppojen sponsoroiduista tuotenostoista. Aloitetaan sillä, että mikä se sponsoroitu tuotennosto nyt oikein onkaan. Kun mä etin S-kaupoissa esimerkiksi karkkia, niin mulle listautuu lähes 600 tuotetta. Ja jos mun tuote on siellä esimerkiksi 50, niin se tarkoittaa, että kuluttajalla on tosi paljon scrollattavaa, että se päätyy sinne mun tuotteen pariin. Sponsoroidun tuotennoston avulla me nostetaan se tuote tonne niin sanotusti kärkikahinoihin, top 10 ja top 20 hakusijoituksille. Sama logiikka meillä toimii myös kategoriasivuilla, eli ihan yhtä lailla se kuluttaja tekee siellä kategoriasivulla tuotevertailua ja tuotevalintoja siihen omaan ostoskoriinsa. Jos otetaan vertauskuva vielä tuolta myymälän puolelta ja sieltä fyysiseltä hyllyltä. Harvahan haluaa, että se oma tuote on siellä ihan alahyllyllä, vaan me halutaan, että se tuote on siinä kuluttajan niin sanotusti silmien tasalla. No digitaalisessa hyllyssä homma toimii itse asiassa ihan samalla tavalla. Me halutaan, että se tuote on siinä kuluttajan edessä ja mielellään vielä silloin ensimmäisten tulosten joukossa. Tätä kautta me kasvatetaan niitä todennäköisyyksiä meidän tuotteelle päätyä sinne kuluttajan ostoskoriin. No, tässä on tullutkin jo muutaman kerran esille edellisissä puheenvuoroissa, että S-kaupat on Suomen suurin verkkokauppa. No me nähdään tämä myös kyllä hakutapahtumien määrässä. Viime vuonna S-kaupoissa tehtiin 138 miljoonaa hakua. Ja tärkeä asia on se, että vain 13% hauista tehdään brändi- tai tuotesanoilla. Toisin sanoen se kuluttaja etsii enemmän leipää kuin sitä tiettyä leipätuotetta. Ja tämä avaa nyt isot mahdollisuudet tavarantoimittajille vaikuttaa siihen ostoskorin sisältöön. Me päästään mukaan sinne kuluttajan harkintakoriin, koska kuten sanoin, niin me etsitään enemmän sitä kategoriaa kuin sitä suoraa tuoteratkaisua. No, iso osa tuotteista myös päätyy nyt sen ostoskoriin sen haun kautta. 54% tuotteista lisätään sieltä hausta sinne ostoskoriin. Seuraavaksi eniten tuolta kategoriasivuilta, ja sen takia me ollaan otettukin kategoriasivut tähän meidän sponsoroidut tuotenostot ratkaisuun mukaan. Sijoituksella on myös erittäin iso merkitys. 80% kaikista ostoskorilisäyksistä tapahtuu top 10 sijoituksilta. Haussa se on jopa 90%, kategoriasivuilla se on noin 60%. No me ollaan pilotoitu nyt näitä sponsoroituja tuotennostoja tammikuusta lähtien.
Meillä on ollut 30 kampanjaa, sinne on mahtunut paljon erilaisia kategorioita, siellä on paljon erilaisia tuotteita. Siellä on myös paljon erilaisia kategoriaosuuksia, missä ne tuotteet sitten pelaa. Ensimmäinen tärkeä tulos meille oli se, että kaikissa pilottikampanjoissa on ollut välitön positiivinen myyntivaikutus. Mediaanitulos kaikista kampanjoista on se, että kun mä oon laittanut siihen euron, niin mä oon saanut saman tien 4 euroa takaisin. Jos me tarkastellaan vaan lisämyynnin kautta tätä, niin kun on laittanut euron, niin on silloinkin saanut 2,7 euroa takaisin. Tämä siis tarkoittaa sitä, että ratkaisulla on saatu erittäin paljon myös uusia ostavia asiakkaita sen oman tuotteen ja brändin pariin. Me voidaan siis tavallaan sanoa, että parempi sijoitus tarkoittaa enemmän ostoskorilisäyksiä, sitä kautta se tarkoittaa myös enemmän myyntiä. Sponsoroidut tuotennostot ratkaisuna siis tavoittaa täysin oikein ostajan oikealla hetkellä, kun niitä kategorian ostovalintoja tehdään. Ja tässä meidän ratkaisussa maksetaan vaan ostoskorilisäyksistä. Toisin sanoen kaikki muu näkyvyys on niin sanotusti ilmasta, ja sitten kun se kuluttaja painaa tuota plussamerkkiä ja se tuote siirtyy sinne ostoskoriin, niin silloin sitä budjettia kulutetaan. Ostoskorilisäyksen hinta on 30 ja 70 sentin välillä. Kiitos.